Tervetuloa Suomen sijoittajakansa uuteen sijoituskästijakson pariin ja tällä puolella meidän etästudiota puhuu tuttuun tapaan meitsi eli Kevin Van Dessel. Tervetuloa munkin puolesta tällä puolen Teemu Liila. Tänään puhuttiin Mika Heikkilän legenda salkunhoitajan kanssa arvosijoittamisesta todella deep dive. Kannattaa stay tuned. Kyllä, nyt oli tiukka setti osakepoiminnasta. Oli muutama pikki myös tämänhetkisiltä osakemarkkinoilta, kannattaa kuunnella. Kyllä. Tähän väliin nopea kaupallinen tiedot, jonka tarjoaa Trade Republic. Te tiedätte, toivottavasti tiedätte, minä ja Kevin tiedetään jo, Trade Republicilla on tuhansia ETF:iä. Mikä ETF:is on parasta? Kustannustehokkuus ja ensimmäistä kertaa kustannustehokkuus, koska Trade Republic ei pyydä kuin euron toimeksiantomaksun, eli nämä niin sanotut indeksirahastot, mitä sä voit nyt pörssinoteratusti treidaa ETF:ien muodossa, niin niissä on vaan se euron toimeksiantomaksu, joten tallettakaa Trade Republicille ja hypätkää näihin loistaviin ETF:iin. Tai jos sä teet säästösuunnitelma, niin se on itse asiassa täysin ilmainen. Eli klikatkaa meidän jakson kuvauksessa olevaa linkkiä ja tehkää tili Trade Republicin bränärille suomalaiselle alustalle. Ja jos te teette tämän nytten, niin te itse asiassa saatte myös 40€ arvoisen osakkeen ilmaiseksi teille. Eli pelkkää upsidea, nolla downsidea, ihan hemmetin siisti juttu. Laittakaa jakso pauselle, klikatkaa linkkiä ja sitten jatkakaa tätä. Kyllä. Ja ennen kuin hypätään jakson pariin, niin kiitti vielä sijoittaja.fi ja Suomen osakesäästäjä meidän mahtavan vuoden vaihteessa loppuvan sijoituskilpailun mahdollistamisesta. Ja nyt jakson pariin. Ja sijoituskästin kauniiseen etästudioon on saapunut uusi tara, eli arvosijoittaja, entinen tähtisalkunhoitaja, nykyinen riippumaton salkunhoitaja Mika Heikkilä. Tervetuloa. Kiitos. Kiva kun sain kutsun tulla teidän podcastiin. Tervetuloa lämpimästi Mika munkin puolesta. Otetaan alkuun pari lämppäkysymystä ja ihan alkuun. Totta kai, että miksi Ilves ei vieläkään menesty? Mä en ole ainakaan nähnyt mitään sitten 80-luvun. Toi on hienoa, koska täältä aamukahvimuseossa ne, jotka katsoo tätä YouTubesta, niin näkee nyt ainoan selkeän sijoitusvinkin. Tai tämä ei ole sijoitusvinkki, vaan kai vinkki tulevaisuudesta. Että ensi kevään mestarin logo näkyy nyt tuolla YouTuben videolla. Se on semmoinen kaunis kelta-musta kissanpää ja se johtuu siihen vastauksena siihen sun kysymykseen, niin Suomen menestyksekkään jääkiekkosarjan 16 mestaruuden jälkeen Suomen Montreal Canadiens tulee ensi keväänä ottaa sen paljon himoitun mestaruuden. Sitä paitsi niin kuin sijoitustoiminnassa, niin kaikessa muussakin se maistuu paljon makeammalta, kun sitä saa paljon harvemmin kuin joka vuosi. Että se on se suuri syy, miksi se ei voittanut mestaruutta sitten vuoden 85. Tiedätkö, mitä mä vihaan myös Montreal Canadiensia, tai no Ilvestä mä en vihaa itse asiassa, mutta Montreal on ihan hirveä joukko, ja kumpikaan ei menesty tällä hetkellä. Montreal on ensimmäinen NHL-peli, minkä mä oon nähnyt, ja niillä on vähän samanlainen historia. Paljon historiaa, mutta vähän nykyisyyttä, niin se on sama. Mutta ymmärrän tota vihasi. Toivottavasti Ilvestä ei niin paljon kuitenkaan. Joo, en vihaa. Mä oon siis Boston Bruins-fani, niin pakko vihaa niin periaatesyistä Montrealia. Siellä on niin kuin, historiaa taustalla. Joo. Kyllä. Meidän kattava tutkimustyö paljasti, että sä oot tehnyt ekat osakepoiminnat 13-vuotiaana, niin miltä 13-vuotiaan Mikan analyysi on silloin aikoinaan näyttänyt? Sääli, että mulla ei ole tässä nyt viikkoa, eikä ruutupaperia. Se on näyttänyt ihan ruutupaperilta. Tai itse asiassa se analyysi, se on hyvä kysymys, miltä se näytti. En ole pohtinut. Se analyysi näytti todennäköisesti putkikassilta, sinivalkoiselta putkikassilta ja kiinnostukselta talouteen, kiinnostukselta varmaan vähän vaurastumiseenkin ja haluun oppia mittaa yhtiöitä. Ei siinä siis yhtään lukua en ole laskenut muuta kuin se, että niihin
silloin osakekursseihin halusi niin kuin matemaattisesti katsoa ja seurata, että nouseeko se vai laskeeko se, ja tietysti aina toivoo, että se lähtee nousemaan. Mutta minkäännäköistä niin kuin yritysanalyysiä tai sen tyyppistä siinä ei ollut. Mutta halu oppia, uteliaisuus ja halu seurata niin kuin yritys- ja talouselämää, se oli ehkä se analyysin syy, minkä takia ostin ensimmäistä osakkeet. Joo. Sitten arvosijoittaminen on ollut kauan aikaa nytten epämuodikasta. Se on ollut tämmöinen vähän niin kuin boomer-tyyli, etenkin niin kuin Teemun ja mun sukupolven näkökulmasta. Niin onko arvosijoittamisen aika nyt vihdoin täällä takaisin? Ensin lyhyt vastaus siihen on. Sitten disclaimer siihen, että ne, jotka on kysynyt multa aikaisemmin, niin se on vähän sama vastaus kuin tuohon Ilveksen mestaruuteen. Se on aina arvosijoittamisen aika on siinä hetkessä. Mut palataan vähän niin kuin ajassa taaksepäin. Pikkusen avaisin sitä arvosijoittamisen käsitettä ja määrittelyä ennen kuin vastaan siihen. Palataan siihen vielä tämän vastauksen ajassa. Keskustellaan hetken tästä koko arvosijoittamisteemasta, että onko se aika. Mutta mä itse tulin niin kuin, mä en ollut alun perin arvosijoittaja. Mä olen aloittanut vakituisen työni 89 meklarina ja 94 pääsin salkunhoitajaksi. Säästöpankkien eläkekassan osakesalkunhoitajaksi, enkä ollut silloin arvosijoittaja. Sinänsä hauskaa kyllä, että 80-luvun lopulla, jolloin Skoppi oli mun ensimmäinen pankki, niin silloinen sijoitus tai pankin sijoituksista vastaava ehdoton guru Juhani Riikonen, niin itse asiassa hän noudatti aika paljon arvosijoittamisen periaatteita. Hän osti yhtiöitä, joiden tasearvot ja tasevarallisuus oli paljon suurempi kuin markkina-arvo. 80-luvulla oli sellaisia yhtiöitä pörssissä, joiden kassa oli enemmän kuin markkina-arvo. Ja tänä päivänä sellaisia ei ole, mutta siihen maailman aikaan se oli tietysti aika kivaa päästä, kun katso taseesta, että täällä on kassaa enemmän. Niin. Ja se, hänen ajatus oli silloin, no vaikka mä aloitin Skopissa, niin mä en niin kuin sillä tavalla se ei ollut niin kuin tunnistettu ja tunnustettu tyyli. Mulle se tuli 99, kun Vesa Puttonen oli tullut, nykyinen kauppakorkeakoulun professori, oli tullut mun esimieheksi Konventum rahastoyhtiö vuotta aikaisemmin. Ja Vesa tuli sitten kesällä 99 kesäkuussa palaverissa sanoa, että Mika, sulla on ihan hyvä Suomi-rahasto, se on voittanut 3 vuotta indeksi joka vuosi muutamalla prosentilla, mutta se ei kiinnosta ketään. Et siinä on 5 miljoonaa euroa rahaa, 30 miljoonaa markkaa silloin, ja sille täytyy tehdä jotain. Ja mä ehdotin, että laitetaan lisää myynti-ihmisiä tai tehdä markkinointia tai muuta. Ja Vesa sanoi, että ei, me otetaan maailmalta tai Yhdysvalloista niin kuin, mallia ja tehdään Suomen ensimmäinen niin kuin puhtaasti arvotyyliin keskittyvä rahasto. Se oli siis 99 lokakuussa. Ja teknobuumi oli ollut päällä 3-4 vuotta. 99 oli niin kuin vähintään samanlainen kuin vuosi sitten niin kuin huuma. Ja ennen kaikkea teknoyhtiöt, Sonerat, Jot Automationit, monet teknoyhtiöt maksoi silloin niin kuin todella paljon. Ja oli kaikkea muuta kuin muodikasta. Se oli todella epämuodikasta myydä pois niitä ja alkaa ostaa niin kuin tasearvoiltaan halpoja yhtiöitä. Sellaisia helmiä kuin Polar-kiinteistöt tai Atria tai silloinkin taisi olla jo HK niissä listoissa. Mutta on sieltä, Kauppalehti teki sitten jutun lokakuussa 99 ja otsikoisin, että Puttonen antoi Nokialle potkut. Me myytiin Nokiaa varmaan silloisella 50 eurolla ja ostettiin tilalle. Meidän suurimpia sijoituksia oli silloin Fortum. Amer löytyi 3 suurimman joukossa, Kone löytyi numerolla 6. Katselin joku aika sitten sitä 10 suurinta, joka oli siinä pistetty. Suurin teknosijoitus meillä oli Keski-Suomen Puhelin, joka oli Substanssiin 1. Niin, ja mikä vuosi tämä oli? 99. Okei, no siellä oli sitten ihan hyviä pikkejä. Se oli siinä mielessä erilaista, että kun kaikki ajatteli, että se sijoittaa vain näihin
kuolleisiin savupiippuihin, rautaruukkeihin ja muihin. Niin tosiaan sieltä löytyy 10 kärjestä Amerikone, Fortum ja näin. Se, mitä Vesa toi siihen, niin toi Fama, kaksikon, professori kaksikon Fama ja French tutkimukset ensin vuodelta 1994, jossa he olivat tutkinut SP500 ja jakanut sen 10 eri luokkaan. Ja 26 vuoden ajanjaksolla aina vuosittain ajoi sen materiaalin, niin parhaiten tuotti halvimmat hinta per tasearvoyhtiöt ja heikoimmin tuotti itse asiassa se kallein, odotusarvoltaan kallein price to book-luokka. He teki 98 saman analyysin muualle markkinoille ja se toimi myös kaikilla muilla markkinoilla paitsi Italiassa silloin. Ja tämä oli niinku se lähtökohta, akateeminen tutkimus taustalla, joka kiistatta osoitti, että markkinoilla on taipumus niinku korostaa tai maksaa liikaa tulevaisuuden odotusarvoista ja niitä hinnoitella ne, niinku, ne heikosti menneet tai heikosti kasvavat yhtiöt hyvin halvaksi. Ja teknokupla vielä itse asiassa pahensi tätä olosuudetta. Ja meidän ajatus oli itse asiassa jälkikäteen katsottuna täydellinen. 5 kuukautta sitä rahastoa hoidettu, niin se nousi 20%, joka on tähän maailman aikaan jo ihan ok. Mutta kun indeksi nousi 60%, niin Vesa sai huutia. Mä sanoin, että mä oon vaan salkuhoitaja, Vesa on päällikkö. Että se toi tämän idean. Ja Vesa sai huutia silloin konventtumin johtoryhmässä, että ei tämmöisiä herkkuja enää yhtään. Taidettiin perustaa keväällä 2000 semmoinen rahasto kuin konventtumsmallcap.com. Nimeltäänkin sitä rahastoa ei ole enää olemassa. Yllätys. Yllätys. Ne häviää vuotta hoidettua, niin sitä Konventtum Finland Value pohjalla tuli sinne väliin ja osti sen. Niin sen rahaston tuotto oli 180% kaikki kulut huomioiden, kun markkina oli noussut 10%. Sinä aikana musta tuli niin kuin arvosijoittaja ja se perustui niin kuin selkeäseen sijoitusprosessiin, joka lähti sieltä akateemisen Fama Frenchin tutkimuksesta. Price to book oli se ensimmäinen tunnusluku, mutta sitten siinä painotettiin myös muita alhaisen niin kuin odotus. Ennen kaikkea se, että ei makseta tulevaisuuden odotusarvosta, vaan yritetään löytää sellaisia yhtiöitä, jotka on hinnoiteltu nyt jo varallisuudet. Se antaa niin kuin selkänojaa sulle. Hienommin sanottuna safety marginia tai nykyisin sanottua vallihautaa tai mitä tahansa. Ja nyt tulee vastaus siihen sun alkuperäiseen kysymykseen tämmöisen pitkän niin kuin alkuvastauksen jälkeen. Sen jälkeen, teknokuplan jälkeen arvosijoittaminen tuli täydellisten muottiin. Se söi vähän niin kuin itse itsensä, koska kaikki halusi ostaa vaan niitä arvoyhtiöitä. Että kukaan ei halunnut maksaa tulevaisuudetuksen mitään. Sitten tuli finanssikriisi, joka pakotti painamaan korot loppupeleissä negatiiviseen, missä me oltiin niin kuin vuosi sitten. Ja on selvää, että jos sun riskitön korko, diskonttauskorko menee niin kuin negatiiviseksi, niin sä voit maksaa niistä tulevaisuuden kasvuodotuksista lähes periaatteessa äärettömästi. Ja jos me muistellaan reilun vuoden takaista aikaa, niin mehän maksettiin kasvuyhtiöistä oikeastaan ihan mitä tahansa, kunhan ne vaan kasvu. Me ei tiedetä, miten se tulevaisuudessa menee, mutta ne kasvu. No nyt mitä on tapahtunut viimeisen vuoden aikana? Meillä on tullut inflaatio, ekan kerran oikeastaan 10 vuoteen kunnolla. Se on johtanut siihen, että keskuspankit on reagoinut kunnolla. Me ollaan saatu lopultakin, niin kuin, meillä on tullut reaalikorko ja meillä on tullut myös nimelliskorot. Ja tämähän pakittaa tai tuo sieltä tulevaisuuden diskontaukset aika nopeasti sitten niin kuin, tähän päivään. Ja silloin arvosijoittaminen on taas niin kuin arvossa siinä mielessä, että sulle on enemmän arvoa kuin sulla on nyt varallisuutta kuin se, että se on joskus 10 tai 20 vuoden päästä. Ja jos meillä säilyy, ja mä uskon kyllä, että tässä säilyy niin kuin jonkin aikaa positiiviset korot, ja se ei tarkoita siis kuukausia, vaan se tarkoittaa vuosia, niin silloin arvosijoittaminen on niin kuin varsinkin. Se olisi taas sen aika, niin kuin viimeinen vuosi on näyttänyt. Sanon vielä sen, se paradoksaalinen ongelma on se, että se arvosijoittamisen ideologia tulee sitten silloin, kun kaikki menee hyvin, markkina kasvaa, niin kaikki kasvuosakkeet menee paremmin. Osakesijoittaja voittaa enemmän. Ja tämä on strategia, jossa se joudut myymään
niin kuin ne, jotka kertoo asiakkaille, että osta näitä, näillä häviät, tämä on lainausmerkissä, näillä häviät vähemmän. No, ketä kiinnostaa ostaa osakkeita, kun sä häviät vähemmän? Kun, että jos toinen menee miinus 80 ja näillä menet vaan miinus 20, niin se vastaus on, että en mä sijoita sulle ollenkaan. Kyllä. Mutta sun täytyy niin pitkällä jänteellä kuitenkin olla niistä osakkeissa, koska sä et tiedä, koska ne kääntyy. Sä osaat sitten sanoa vasta myöhemmin, että no tuossa hetkessä olisi ollut. Niin sen takia edellä tavalla arvosijoittaja vihaa tappioita ja ottaa pienemmät tappiot, koska sille ei ole niitä odotusarvoja, varsinkin nyt kun on korot noussut, niin se tekee tästä tyylistä pitkällä aikavälillä kestävemmän. Ja se on vaatinut nämä positiiviset korot. Negatiiviset korot oli poikkeuksien aika, joka löi arvosijoittajaa kyllä niin kuin oikein urakalla naamaan. Hyvä, että ei ole mustaa silmää eikä kyllä, haavoja kyllä naamassa. Mulla on Mika tuohon sun korkojuttuun, en tiedä vasta-argumentteja ehkä, mutta semmoinen niin kuin pohdinta. Jos me itse asiassa puhuttiin, Sami Miettisen kanssa jaksoja vielä tullut, mutta en tiedä, ehkä on tullut ennen tätä, ehkä ei. Ja siinä niin kuin nytten niin kuin Euroopassa se korkotaso on siinä 2% paikkeilla, ja voitaisiin pohtia, että siitä ei ihan hirveästi voida mennä enää ylöspäin. Tavallaan se myös niin kuin keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä, niin se suunta on varmaan siitä enemmän alaspäin. Että tavallaan, että me ollaan viritetty nyt tämmöinen niin kuin korkonauha tosi kireelle, ja sitten se voi tulla vaan alaspäin. Ja silloin, kun se tulee alaspäin, niin sehän siinä tilanteessa antaa tavallaan niille tulevaisuuden kassavirtoille enemmän, kassavirroille enemmän arvoa. Ja sitä kautta, koska korot on nyt, jos ne on niin korkealla kuin ne voi olla, mitä mä ainakin itse uskon, niin itse asiassa kasvuosakkeiden tulevaisuuksien kassavirroille on vaan niin kuin arvon nousu niin kuin upsidea enemmän kuin downsidea. Ja vaikka ne on tullut nyt alas, niin tavallaan joku voisi tehdä argumentin, että siinä on aika paljon positiivisia drivereita, että miten vaikka keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä, niin kasvuosakkeissa voisi olla paljon positiivisia ajureita. Mitä mieltä sä oot tämmöisestä? Joo, se peruslähtis, tuo lopputulema on oikein. Et jos korot lähtee aikaan, niin kyllä kasvuosakkeiden aika tulee. Historiassa, kun inflaatio on lähtenyt käyntiin, niin ei löydy, nyt en sano, että eikö koskaan löytyisi, varmaan löytyy sellainen periodi, mutta on hyvin usein niin, että se ei ole piikki, vaan se on itse asiassa jatkuma. Ja mistä se johtuu? Se johtuu oikeastaan siitä, että nythän melkein puolet johtuu inflaatiosta, energiasta, ja se varmaan niin kuin tasoittuu, kun et sä voi, niin kuin, kantaluku tulee vastaan, sä et voi niin kuin, koko ajan ei voi öljyn tuplaantua tai kaasuhinta todennäköisesti tuplaantua. Mutta jos se energia otetaan pois sieltä, jos sä katsot sitä pohjainflaatiota, mitä keskuspankki katsoo, niin se on Yhdysvalloissa itse asiassa 6%, ja Yhdysvalloissa työmarkkina käy lähes täysillä. Ihminen, jolla nousee energiakustannukset, lainakustannukset, elintarvikekustannukset, ja sillä on toimiva työmarkkina ja koko ajan niin kuin täystyöllisyys, niin mitä luulet, vaihtaako se työpaikkaa korkeimman palkan toivessa vai ei? Vai sanooko se, että ei kun mä tyydyn tähän, vaikka toi naapuri tarjosi korkeaa? Ei, vaan se vaihtaa korkeamman palkan. Ja mihin se johtaa? Se johtaa palkkainflaatioon. Nyt toiveissa on aika monella. Itse asiassa törmäsin tähän syksynä, kun taisin olla jossain haastateltavana, niin ensimmäinen kysymys oli elokuussa, että oliko tämä tämmöinen V, että kääntyykö tämä nyt heinäkuussa. Ja moni osakesijoittaja, jotka viime vuonna ja vuosina on rakastunut kasvuosakkeisiin, toivoo, että tämä on tämmöinen paha uni, joka menee vuodessa ohi. Että se oli vaan tämmöinen alas ja sitten tullaan kohta ylöspäin ja korot on, ei ne niin kuin oikeasti noussut sinne 5. USAssa, jos pohjainflaatio on 6, niin itse asiassa se vaatii, jotta se saadaan taltuttaa, niin joko aina ennen se on tullut taantuman kautta. Ja mun on kyllä vaikea, se paperilla voi toimia, että sä nostat just sen verran, että talous hidastuu silleen sopivasti, mutta kyllä se yleensä tahtoo niin, että se on pakko niin kuin ajaa vähän yli, jotta se työttömyys nousee, jotta ne palkkakysyntä tulee, työpaikkoja vähenee, jolloin ne palkkapaineet vähenee, ja sitä kautta me saadaan se oikeasti se pohjainflaatio alas, ja mä pelkään vasta-argumenttina sulle, että jos sä uskot, että tämä korot oli tässä, niin mun vasta-argumentti, että mä en usko, että tämä on vielä tässä, mä uskon, että se häntä on pidempi. Se huippuinflaatio on koettu,
mutta se häntä on pidempi ja keskuspankit joutuu viemään korkeammalle korot. Se, mitä me ei olla vielä nähty, vaikka nyt Euroopassa, jossa sidottaa, tai Suomessa, jossa sidotaan Euribor 12 kuukautta tai näin, niin sullahan tulee koron tarkistuspäivä vasta ensi vuonna jossain vaiheessa. Se on 2% korkeampi. 300 000 asuntolainalla se on 6 tonnia. Vuodessa 500 euroa siis kuukaudessa. Sähkölasku 300 euroa, elintarvikkeet 200. Se on 1000 euroa nettorahaa, mitä keskiverto perhe joutuu ensi vuonna maksaa lisää. Siinä ei muuten sitten osteta ihan hirveästi uusia kiukaita ja kestokulutavara tai matkoja, koska tonni joutuu menee niin kuin korkeaan. Ja sen takia mä en vielä usko siihen. Joo, Euroopassa on vähemmän koronostotilaa, siinä te olette olleet ihan oikeassa, johtuen tietysti meidän rakenteesta ja meidän, ennen kaikkea mun mielestä työmarkkinoista, koska se, kun meillä ei ole toimivat työmarkkinat, niin ei meillä ole palkkainflaatio samalla tavalla, mutta Yhdysvalloissa tämä tilanne on toinen, ja niin kauan kuin Yhdysvallat joutuu nostamaan, Fed joutuu nostamaan sitä korkoa, niin mun on kauhean vaikea nähdä, tämä trendi kääntyisi. Ja vielä viimeisenä, se, että se palautus nollan pintaan, niin mä en usko siihen ihan niin kuin se sanoi, että se on, tiedä mikä, vähän niin kuin neliöyri käännettynä, siis ensin tehdään piikki, mutta se ei tule sinne takaisin nollaan, vaan se jää niin kuin korkeammalle tasolle, koska siellä on ne palkkapaineet, ja ne hiljalleen sitten purkautuu vaan sen takia, että kysyntä tulee jossain vaiheessa. Sori, mutta kyllä. Siihen kasvuosakkeeseen, mulla on, se ei liity tähän, siellä on mahdollisuuksia, mutta mä en usko siihen niin kuin isossa kuvassa, että tämä palaa vaan takaisin. Euroopassa korot jää alemmat kuin Yhdysvalloissa, mutta ei nekään palaa nollaan ilman jotain isoa kriisiä. Ja täytyy sanoa, että mieluummin toivoisi, että ne jääkin 2%, niin ei tarvitse tällaista määrällistä elvytystä nähdä sitten rahapolitiikassa, että tulisi korkojen laskulla mieluummin jatkossa jo. Hommat hoidetuksi. Se olisi vähän niin kuin enemmän liikkumavaraakin sitten Fedillä siellä. Joo, siis ehdottomasti näin. Ja se, mikä mua ensi vuodessa pikkusen ehkä pelottaa, ei nyt liity ihan suoraan, mutta jos ajatellaan tämmöistä niin kuin markkinatuntumaa, niin mitä tämä negatiivinen, epärealistinen korko on aiheuttanut eri paikkoihin? Me nähtiin tänä syksynä yhtäkkiä, että Jyken eläkejärjestelmä oli yhtäkkiä kriisissä, kun ne joutuivat ostamaan, niin kuin, niillä oli jotain bondisuojia tai jotain swappeja tai jotain muuta. Mutta siis joka tapauksessa meni niin kuin muutamassa viikossa. Ja nyt me nähtiin kryptomarkkinoilla vähän samantyyppisiä. Meillä on syntynyt tämmöisiä epäterveitä kuplia, jotka tulee ensi vuoden aikana vielä. Ne ei jäänyt tähän. Ja me tullaan näkemään semmoisia yhtäkkiä viikon kahden, jossa media pomppaa, että mitä täällä on tapahtunut. Miksi täällä on näin paljon luototettu. Ja ne tulee pompahtaa niin kuin silmille ensi vuonna. Mehän ei ole vielä nähty tämän korkeamman koron oikeasti reaalivaikutuksia. Ja tarkoitan tällä sitä, että firma, joka viime vuonna otti velkaa, niin se oli sankari, koska oli hölmöä pitää kassaa, koska maksoi siitä, mitä enemmän velkaa, sen paremmin. Nyt tilanne on täysin päinvastoin. Ja mä oletan, että niitä firmoja, joilla on taseensa ja kassansa kunnossa, niin sijoittajat tulee arvostaa niitä paremmin kuin niille, jotka nyt käy hakemassa hattukourassa. Ja me ei ole vielä nähty sitä esimerkiksi listaamattomilla markkinoilla. Me kuullaan niitä puheita tietyillä niin kuin startupeilla tai muilla, niin ei olekaan enää rahan saanti niin helppoa kuin mitä se oli. Ja se on johtanut esimerkiksi irtisanomisiin näissä. Ja tätä me tullaan 23 näkemään valitettavasti enemmän. Eli se, miten se korko menee niin kuin oikeasti reaalitalouteen, niin se on vielä mun mielestä meillä näkymä. Tähän väliin pakko kiittää meidän kaupallisia yhteistyökumppaneita, eli Sorteria, joka on kasvanut ihan huikeaksi brändiksi niiden tosi laadukkaan lainavertailupalvelun kautta, sekä totta kai LUT-yliopistoa, joka on esimerkiksi auttanut Teemu ja mua rakentamaan syvällisemmän pohjan rahoitusmarkkinoihin liittyen ja sitä kautta tekee myös parempia sijoituskästijaksoja ja tänäänkin burgeroimaan Heikkilän kanssa ihan vaan vähän laadukkaammin sijoittamisesta. Loistavaa pohjustusta nyt arvosijoittamisen maailmaan. Hypätään jokaiseen segmenttiin vähän vielä, pureudutaan syvemmin. Ihan ensimmäinen syventyminen, niin
Minkälaisia eri tapoja arvosijoittamisen ympärille on muodostunut? Et me nyt ollaan sivuttu jo tällaista niin kuin Grahamilaista vähän niin kuin diipimpaa arvosijoittamista, että oikeasti löydetään sieltä niin kuin markkinahintasuhteessa kassaa suunnilleen yhden suhde yhteen. Niin onko tämän lisäksi muodostunut nyt jotain uusia tapoja tehdä arvosijoittamista? On, ja ehkä se määrittely sen verran ehkä kesken, niin silloin kun sitten tuli muotia 2000-luvulla, niin tuntui, että sen termin haluaa omaksua jokainen, sekä yhtiö, että sijoittaja, siis kaikki rupesi olla arvosijoittaja, sijoitti se mihin hyvänsä. Mm. Jotkut puhuu siitä niin kuin eettisenä sijoittaminen, että se on niin kuin, siinä on arvojen mukaista. Mä oon nähnyt yhtiöitä, jotka ovat sanoneet, että taisi olla muuten itse asiassa ihan lähiaikoinakin joku yhtiö, joka oli listautumassa, ja sanoi, että he on sekä arvo- että kasvuyhtiö. En viittinyt vastata, kun ei se ole mun tehtävä, niin opastaa, että koittakaa nyt päättää, kumpi olette. Että ei kannata seistä jäälautalla niin kuin molemmilla puolella, koska sitten kun ne lähtee eri suuntaan, niin tiedätte, miten siinä käy. Tulee ainakin kylmä ja kastuu, jos ei muu. Sen takia mä oon pitänyt siitä akateemisesta määrittelystä paljon, että se niin kuin laittaa sen omaan paikkaansa. Se, että pitkällä aikavälillä edelleen, Vesalta, en nyt ole itse asiassa ihan muutaman kuukauteen tarkastanut, mutta säännöllisin väliajoin kysy häneltä, että onko tullut jotain sellaisia uusia tunnuslukuja, jotka kumoo tämän vanhan price to book. Sanon, että ei ole akateemista. Sä saat sellaisen tutkimustuloksen, minkä sä haluat, jos sä valitset oikean periodin, otat lyhyen tai pitkän, niin sä saat, päätät ensin lopputuloksen ja sitten kokoat sitten sopivan aineiston. Mutta noin isossa kuvassa edelleen se pätee, että niin kuin halvasti hinnoiteltu osakkeet. Toki on niin, että näissä tietyissä kasvuosakkeissa on saanut satumaisia voittoja, en kiistä ollenkaan. Se, mikä on muuttunut, niin taseen niin kuin sisältö, siinä on tapahtunut niin, että aineellisten osuus on selkeä, tai sanotaan aineettomien osuus on noussut merkittävästi suuremmaksi, mitä aineellisten. Et jos ennen siellä oli aina niin kuin tehtaita ja betonia ja niin kuin tällaista niin kuin konkretiaa, niin tänä päivänä siellä voi olla sitten niin kuin patentteja tai brändiä. Ja tietysti hyvä kysymys on se, että onko se brändi siinä taseessa merkitty mitenkään, vai näkyykö se vain siinä markkina-arvossa. Mä oon arvo ihmisenä kääntänyt sen niin päin. Amero oli hyvä esimerkki tästä. Et kun sitä sai siis tasearvoilla, ja firmahan oli niinku täynnä brändejä, minkä kiinalaiset sitten loppujen lopuksi osti, niin jos ne brändit on edelleen toimivia, niin sehän on niinku loistava tilaisuus ostaa siis kirjoituspöytien ja tietokoneiden hinnalla niinku loistavia brändejä. Jos ja se yleensä vaatii sellaisessa tilanteessa, missä markkina myy niin kuin kaikkea. Ja tämä tietysti pistää tämmöisenä, myydään vähän kaikkea ainakin alkuvuonna, niin katsoen, että löytyykö sieltä sellaiselta puolta, jotka ei yleensä ole arvoyhtiöitä, niin todellisia. Mutta se on totta, että siis taseiden sisällön, että pelkästään ostamassa bukkia, se voi edelleen se on ihan hyvä tolleen niin kuin ottaa se koko avaruus ja katsoa sitä lukua. Mutta sitten kun sä meet yksittäiseen yhtiöön, niin sun pitää katsoa, mitä siellä taseessa, mitä se bukki pitää sisällä. Jos se on pelkkää goodwillia yrityskaupoista, niin on varovainen. Silloin tiedät, että se on vaan niin kuin maksettu sitten toista yritystä, kato miten se on mennyt. Mutta jos se on vaikka pelkkää rahaa, tälläkin hetkellä pörssistä löysin yhtiö, jossa melkein 60% markkina-arvosta oli käteistä. Sen loppubisneksen sai mun mielestä erittäin, erittäin alhaisella. En sano, että se kannattaa jokaisen tutkijan sanoa, mikä se on, ettei tule mitään. Mutta se on muuttunut, että sun täytyy katsoa tarkemmin sitä tasetilannetta. Ei niin, mitä ehkä sai 20 vuotta sitten, että sä vedit vaan price to bookin ja katsoit, mitä siellä alhaalla on. Ja. Tosin mä en ole kyllä ikinä tehnyt niin, että mä oon vaan ostanut niitä alimpia. Matemaattisesti se toimisi niin, mutta mä oon aina katsonut mun arvosijoittamis niissä arvorahastoissa ja omassa, niin se sijoitusprosessi, price to book on vaan niin kuin ollut semmoinen heräte, että tuolla on halpoja osakkeita varoja, ja sitten sä rupeat katsoa, miksi se on halpa.
olennaisin kysymys, miksi se on tullut halvaksi, miksi markkina hinnoittelee, että tästä ei kannata maksaa mitään. Sitten sä katsot, paljonko sillä on velkaa. Se oli aika epärelevanttia tuossa, koska kaikilla, jolla oli velkaa, niin se oli vaan hyvä. Nyt se taas tuli muotiin. Sitten se piti katsoa, mitä se substanssi on. On paljonko goodwillia, paljonko käteistä, paljonko mahdollisesti patentteja. Ja sitten erityisesti finanssikriisissä, niin mun sijoitusprosessiin muistaakseni numero 3 tärkeimmäksi asiaksi, katsottavaksi asiaksi nousi kassavirta, koska se selitti aika hyvin sen, että miksi tietyt yhtiöt meni aika kuiviin jaloin finanssikriisin yli, koska kassavirtaa tuli kuitenkin positiivisesti versus siihen, mitä ei tullut. Muistatko, varmaan muistat tämän GameStopin tuossa vähän aikaa sitten, että on sitä aika kauan ja short squeeze. Törmäsitkö sä tähän henkilöön, kuka oli ainakin pitkälti siinä niin kuin alkamisen takana, se oli tämmöisen nimellä kuin Deep Fucking Value, semmoinen, joka okay, tota, okay. Se oli itse asiassa tosi mielenkiintoinen, koska se on kaveri, kuka tekee niin kuin tämmöistä Deep Value-arvosijoittamista, mutta sitten se yhdistää siihen niin kuin teknistä analyysiä. Se oli aika niin kuin mielenkiintoinen, että se oli niin kuin tämmöinen Deep Value-arvosijoittaja, sitten se paljon niin kuin analysoi yritysten luottoriskiä, koska se tavallaan sijoitti yrityksiin, mitkä oli jopa konkurssin partaalla ja halusi analysoida sen todennäköisyyttä, ja sitten yhdistyi siihen vielä teknistä analyysiä. Ja se itse asiassa oli kaveri, kuka aloitti tämän GameStopin, että tämä GameStop Short Squeeze saakahan lähti ihan niin kuin puhtaasta arvoanalyysistä, että se oli fundamentaalisesti aliarvostettu, mutta ootko aikaisemmin törmännyt, että joku käyttää teknistä analyysiä niin kuin boomer-arvosijoittamisen niin kuin parina? En niin, ainakaan niin isossa mittakaavassa, ja itse asiassa nyt kun sanoit sen, niin sinänsä mä muistan, katson tämä GameStop niin kuin itselle, että sehän on niin kuin ideana, että sä myyt niin kuin vanhoja pelejä kivijalkakaupasta, niin se on ihan aidosti kunnon boomer-kamaa, ja se täytyykin olla alas. Mä en, oikeastaan 2 huomiota tuohon, niin toinen on se, että sen teknisen analyysin käyttäminen, mä tiedän, että sitä voi käyttää, mä en itse ole siihen koskaan ihan hirveästi, kyllä nyt katon joskus käyriä vähän, että missä, se on lähinnä ajattamiskysymys, että olisiko jotain semmoista hetkeä, että kannattaako just nyt vai odotanko jonkin aikaa, mutta sijoituspäätöksiä, niin mä en kyllä sen pohjalle tee. Se arvoanalyysi sinänsä on ihan oikea. Kun kysytte tuosta, että onko erilaisia, niin tämä deep value koulukunta on yksi. Ja jos mä mietin itteeni, että onko mä, jos pitäisi kategoria tai hakea, niin kuin, että onko semmoinen perinteinen arvosijoittaja tai haluaisi oikein deep niin kuin ottaa syvältä. Ja mä tiedän, että Helsingissäkin on yksi hyvä kollega, joka tekee sitä hienosti, Peter Langensjöld, niin hän on niin kuin aito deep value mies ja ottaa todella vahvasti kantaa. Siinä on vaan se ongelma, niin varsinkin raha, jos tekee sitä asiakkaille rahasta, niin sulla täytyy olla sellainen asiakaskunta, joka uskoo suhun niin kuin ihan, se voi olla 3 vuotta, että sä olet niin kuin koko ajan siellä pohjalla. Ja sitten ajatussalkussa ne ei varmaan mene kaikki nurin, mutta siellä voi käydä kyllä niin, että siellä tapahtuu sitten katkeamisia tai muita. Että sä oot niinku ihan siellä roskiksen pohjalla. Et mä oon ehkä enemmän niin, että mä voin yksittäisiä roskia poimia sieltä. Mutta ehkä mä oon vähän kuitenkin katon, että siinä roskassa olisi jotain laatua. Ja mä en ota ehkä ihan niitä pahna pois. Ehkä mä sanoisin vaan, mä oon kierrätyskeskusmiehiä enemmän, että ne on vielä niin kuin jotenkin toimivia ne vaatteet ja halpoja, mutta ne toimii enemmän kuin se, että ne on pistetty niin kuin täysin roskikseen. Kyllä. Toki siis yksittäisenä keissinä sä teet parhaat voitot, jos sä löydät sieltä jonkun, mutta sitten siellä on myöskin niin kuin syystäkin ongelmatapauksia. Ja kun kaikkia meitä, sellaista sijoittajaa, joka ei olisi koskaan tehnyt vääriä sijoituspäätöksiä, ei ole olemassa muuta kuin satuolentoja. Ja niissä parasta on se, että sä yrität oppia niistä. Mä oon itse samoin yrittänyt oppia niistä virheistä, mitä on lukuisia tullut tehtyä. Ja yksi semmoinen, mitä on tehnyt, viitaten siihen, että tässä viimeisen 10 vuoden aikana arvosijoittaminen ei ollut muodissa, niin sä saatat takertua nimenomaan tämmöisiin niin kuin
rakenteellisesti tosi heikko, jotka on niin kuin mennyt muodissa. Jos ne olisi vaikka niin kuin ennen aikaa ollut tämmöisiä puhelimen, mitä nämä on, keskusneitejä tai tämmöisiä, joka yksinkertaisesti loppuu, että sitä ei enää ole, tai kiinteän linjan puhelinoperaattoreita, niin vaikka sä saat kuinka halvalla ne, niin täytyy niin kuin miettiä, että ei siitä ole paljon hyötyä. Se putoavan puukon ongelma, että kyllä se vetää käden aika lailla verille, jos sä tartut niihin. Yeah. Ja jääräpäisesti uskot, ja niitä valitettavasti on. Et toinen asia, jos tämä taseiden muutos niin kuin aineettomiin on yksi, niin toinen on se, että meillähän on tapahtunut valtava rakenteellinen muutos teknologian kehityksen myötä. Ja se tappaa tiettyjä toimialoja nopeammin kuin koskaan ennen. Et sun täytyy myös huomioida se, jos nyt otan yhden esimerkin, niin verkkokauppa Kivijalka. Todella nopea muutos. Sijoitusmarkkina on ehkä nopeampi muutos, mutta eihän se Kivijalka vielä ole kuollut kuitenkaan. Mm. Edelleen Stockmann näyttää olevan Helsingin keskustassa samoin kauppakeskuksia tarvitaan. Semmoisia yleistyksiä mä en tykkää niistä, joissa sanotaan, että tämä kuolee kokonaan. Muistakaa, että UPM on ollut ihan loistava, se tekee edelleen paperia ja tekee varmaan viimeisen paperinipuja, kun me maksetaan siitä euron per A4, kun se on viimeinen. Jos sä oot niin kuin viimeisenä siellä, niin sä pystyt kassavirtaan painamaan ihan hyvin. Mut on sellaisia rakenteellisia ongelmia, jotka muuttaa tätä maailmaa. Ja sen takia mä en ole ihan, en voi sanoa, että mä olisin ihan deep value. Voi olla, että ikä, voi olla, että niin kuin karvaat opit on oppinut sieltä, mutta parhaat voitot tehdään niistä. Et mä oon ehkä sillä välillä vähän sieltä ihan pohjimmasta pikkusen niin kuin, siihen suuntaan, jolle kelpaisi kierrätyskeskus. Okay. Loistavaa. Nyt meidän täytyy pikkuhiljaa alkaa etenee seuraavaan segmenttiin, mutta jos vedetään ihan nopeaa tämä pitkä setti yhteen, niin siis tällainen niin kuin Grahamilainen ajattelu, eli spekuloija vastaa oikea sijoittaja, eli katsotaan tosissaan vähän niin kuin menneisyyttä enemmän kuin sitä tulevaa, haetaan sieltä sitä turvamarginaalia. Sitten nyt sä painotit sitä kanssa, että goodwill on nykyään aika paljon, niin katsotaan tasetta, mitä sieltä löytyy, ja sitten meillä oli nämä deep value, mutta ei ihan niin deep value sektorit vielä tässä, niin menikö nyt purkkiin tämä tiivistys vai onko jotain lisättyä? Meni, joo. Taseen katsominen ja mun mielestä sen velan muistaminen, se on olennainen. Sen tase, goodwillin ja mistä se mukki sisältyy, sen katsominen. Ja menneisyydestä saat sitä turvamarginaalia. Ei historia niin kuin kerro kaikkea, mutta kyllä se nyt kuitenkin tietyllä tavalla asiakkaat tuntee, tai mikä ei estä, etteikö historiallisia firmoja voi aina kuolla. Niiden pitää uusiutua. Mutta myöskin hyvä katsoa sitä, että jos kaikki on sitä mieltä, että varmaan tullaan myöhemmin siihen tehokkaiden markkinoiden ajatukseen siihen, mutta usein se näkyy myöskin niin kuin hinnassa. Tuosta ei niin kuin, kukaan ei luota tuohon. Ja sun pitää yrittää arvioida, että onko se hinta jo sellainen, että se on ampunut niin kuin yli sen todellisen arvon, yhtiön todellisen arvon. Hinnan arvioinnista tuli mieleen, tai niin voidaan hyppää tunnuslukuihin, ja tavallaan kun meillä on esimerkiksi tulossa tasepohjaisia tunnuslukuja, niin perinteinenhän varmaan arvosijoittajalle price to book. Joo. Ja tavallaan niin kuin, se on vähän niin kuin sille, että sitä tarvii mainita, kun kaikki sen varmaan kuuntelijat tietää, mutta onko jotain muita tämmöisiä sun mielestä hyviä tunnuslukuja, mitkä on tosi tärkeitä arvosijoittajille, tai mitkä on sun mielestä niin kuin ehkä semmoinen top 3? No kyllä mä katsoisin sen velkaisuusasteen. Siis mä oon käyttänyt ennen omavaraisuusastetta johtuen siitä, että pankkien kovenanteissa oli joku omavaraisuusaste, eli siis pankit asteli sisään, jos se meni jonkun alas. Tänä päivänä se ehkä on enemmän gearing, ja se ei ole ihan niin yksiselitteinen luku. Ennen se oli omavaraisuusaste, oli aika helppo, jos 30 alle meni, niin firma rupesi toimimaan. Tänä päivänä se on enemmän gearing, tai sitten ne pankit sitoo sen käyttökatteeseen, että se ei ole ihan niin yksiselitteinen. Mutta mä katsoisin siis omavaraisuusaste gearing, mä katsoisin sen velan määrän.
Joo. Se on mulle. Ja sitten mä katsoisin price to cash flow. Siis katsoisin, ja paljonko siitä operatiivisesta toiminnasta pystytään niin kuin saamaan kassavirtaa, koska jos se on positiivinen, vaikka tulos sinänsä olisi niin kuin heikko, niin se firma kyllä sieltä niin kuin kääntyy. Ehkä nämä kolme on ne, mitä... Enkä mä sen verran ehkä sanoisin, että välillä tuntuu niin, ja se on sijoitusalan yksi teema, että keksitään lisää tunnuslukuja, jotta saadaan niin kuin näyttää asiat vaikeammalta ja saadaan niin kuin ekspertiisiä siitä. Voi olla, että niissä on jossain lisäkiarvoa, mutta välillä semmoinen yksinkertaistaminen on tervettä. Vähän karikoituna välillä tuntuu siltä, että kerrotaan, että liikevaihto ilman kuluja, että meillä menee ihan hyvin. Firmatkin sortuu siihen. Osa sijoitteista kysyy, että paljon te teette niin kuin ihan semmoista nettoliikevoittoa, ihan kaikkien kulujen jälkeen, kun teidän täytyy maksaa kuitenkin korot ja poistot, kun te olette tehneet, niin kertokaa, että mikä on se ihan lopullinen tulos. Niin en mä väheksy sitä P:tä siinä mielessä. Eli kyllä se mun mielestä kuitenkin kertoo, paljon sä teet verojen jälkeen osakekohtaista tulosta sun omistajille, koska se on kaikkein loppupeleissä se, mistä sä oot niin kuin kiinnostunut, että miten sä saat pääomalle tuottoa. Ja jos se on alhaisempi, niin se kiinnostaa mua aina enemmän kyllä. kuin se. Mutta tämä johtaa siihen, että joku tulee mulle heti viisastelemaan, että no eikö sä kato EV:tä, katon, mä otan sen yritysarvon, joo, me voidaan mennä niin kuin syvällisesti, mutta noin, kun lähdetään ensisijaisesti hakemaan jotain, kun kysyt kolme lukua, niin price to book P ja omavaraisuus kautta gearing, niin ne kolme, kun katsoo, niin sä pääset niin kuin hahlolle, että missä mennään, ootko kalliin yhtiöiden parissa, tekeekö yleensä tulosta, vai ootko niin kuin ootko sä halpojen yritysten vai ootko sä kalliitten yritysten parissa? Ja kummalla kentällä niin kuin toimit? Ja sit tämä on tosi hyvä skriinaamiseen. Tavallaan kun sehän niin kuin sijoittaminen kuitenkin, kuinka monta yhtiötä on listattu niin kuin maailmaan. Niitä on aika posketon määrä. Niin tavallaan aina voi olla se yksi parempi yhtiö. Ja sitten idea olisi varmaan se, että sä voit helpoilla peukalosäännöillä saada sen valtavan massan semmoiseen niin kuin hallittavaan määrään, jotka kaikki menee sen sun viitekehysten tai kriteerien alle, ja tämmöiset, niin kuin sun mainitsemat, nämä kolme lukua, niin jos sulla on, että sun on pakko olla, että nämä kaikki on tietyllä tasolla, niin sä heität ne screeneriin, ja yhtäkkiä se yhtiöiden määrä tippuu 300 000 vaikka 1000, niin se on aika merkittävä ero, niin kuin, että miten niitä sitten voi lähteä niin kuin analysoimaan tarkemmin. Juuri näin. Te ei liity suoraan arvostettuun, vaan liittyy koko sijoittamiseen, mutta suurin ongelma tänä päivänä on informaation määrä. Sitä tulee niin valtavasti, että se ei ole ongelma, että kun sä saisi informaatio, vaan ongelma on se, että miten sä hallinnoit, miten sä saat niin kuin jäsenneltyä sitä ja miten sä ehdit perehtyä siihen. Niin sen takia puhuin tästä vähän niin kuin yksinkertaistamisesta, että kun sä pystyt yksinkertaistamaan ensin sun avaruuden, niin sit sä pystyt niin kuin meneen yksitellen niitä yhtiöitä. Kaikkia maailman yhtiöitä ei ehdi, ja tietysti tietokoneista tuo apu on yksi, mutta kyllä mä haluaisin kuitenkin aina, mä uskon siinä mielessä ihmissilmään ja aivoihin, että se katsoo loppupeleissä mitä. Ja korostan, tämä on se yleisin virhe, joka sanotaan, että sä tuijotat nyt price to bookia ja ostat niitä halpoja yhtä tukua. En. Mä katson useampaa tunnuslukua, mutta se on mulle heräte viedä se mun niin kuin omaan sinne arvomaailmaan, jossa löytyy mahdollisesti niitä väärin hinnoiteltuja yhtiöitä. Kyllä, mutta toi on tärkeää. On pakko löytää myös tapoja, millä voi karsia oikeasti nopealla tyyliin näitä yhtiöitä pois. Hypätään nyt tähän niin kuin analyysiprosessiin ja jatketaan tästä niin kuin yksinkertaisuudesta, josta minä myös tykkään. Mulla on pari tällaista nyrkkisääntöä itselläni. Onko sulla nyrkkisääntöä sun analyysissä esim. Grahamin taikakaavaa, missä price to book ja PE kerrotaan keskenään tai tämän tyyppisiä, että sä nopeasti katot jotain tuotto-odotusta? Mitä tulee käytettyä? Mulla rahastoa hoidettaessa, mulla oli aina sijoitusprosessi, mä 3 arvorahastoa hoitanut, ja niihin kaikkiin oli sijoitusprosessi tehty. Että kun asiakas kysyi, että siinä taustalla oli se ajatus, että jos mä jään Ratikaalle, niin asiakas voi niinku luottaa, että se prosessi jatkuu, eikä se ole Heikkilästä. Se on asiakkaan iso turvallisuusaspekti, että se ei ole yhdestä salkuhoitajasta kiinni. Vaikka tämä usein personoidaan, niin minusta on tärkeämpää antaa asiakkaalle se tunne, että vaikka
että sä tiedät, että tämmöisiä yhtiöitä siellä on. Ja se sijoitusprosessissa oli nämä tunnusluvut, mitä mä mainitsin. Siellä oli tunnuslukuanalyysi ja sitten siellä oli ihan puhdas laadullinen analyysi, jossa mentiin yritysjohtoon, strategiaa, historiaa, tämän tyyppisiä asioita, tuotteita, palveluja ja niin edespäin tapaamista. Tartteeko sillä yhtiöllä olla mikä sitten kilpailuetu, tai pitääkö se luoda omistaja-arvoa aina, jos sä oot vaan arvosijoittaja ja sulla on se kvantitatiivinen analyysi on isossa roolissa, niin pitääkö olla näitä tällaisia laadullisia etuja, kilpailuetuja sun muuta? Mielellään pitäisi olla, koska se mahdollistaa sen multippelien tai sen arvon nousun siinä, että sä oot ostettua erällä tavalla. Se, miksi sä teet sen, niin sä yrität hakea, että tällä firmallahan on itse asiassa tuossa selkeä kilpailuetu. Sillä on niin kuin vakaa asiakaskunta tai muu, ja nyt markkina ei ollenkaan ymmärrä sitä tai ei halua uskoa, että hei, muistakaa, että ei tällä sähköyhtiöllä voi katkaista näitä linjoja. Aikoinaan jotain Fortumia 0.7 price to book ostain, niin sulla on kuitenkin sellainen asiakaskunta, että sä et pääse siitä irti. Silloin se oli Suomessa vielä pääsääntöisesti toimiva yhtiö. Kyllä mun mielestä se laadullinen analyysi olisi aina hyvä tehdä, koska jos mä nyt ajattelen vaikka meidän elintarvikeyhtiöitä, niin kyllä valitettavasti on niin, että ne on ollut halpoja aina, mutta kun siellä on omistajakunnalla myöskin muita intressejä kuin pelkkä pääoman niin kuin maksimointi osakkeenomistajille, niin se näkyy niiden arvostuksessa tästä ikuisuuteen, näin mäkin ainakin luulen, ja se johtaa siihen, että kun sä teet alemmalla pääoman tuotolla investointeja, niin sun tehokkuus ja tuotanto kärsii ja sä häviät siinä kilpailussa, eli sulla menee se kilpailu, itse asiassa negatiivinen siinä kilpailussa. Et voi olla niin, että sä löydät sen syyn, sä löydät sieltä kvalitatiiviselta puolelta niitä syitä, miksi tämä on halpa. Sä oikeastaan menet etsimään niiltä, että miksi tämä on halpa muiden mielestä. Ja sit sun pitää itse päättää, että sijoittajana, että onko tämä sellainen asia, että markkina on itse asiassa tässä ihan oikeassa, noi on systemaattisesti hävinnyt tässä ja ne tulee häviä jatkossakin, ei tähän kannata ottaa, vaikka tämä on halpa. Ja sitten sä tuut välillä yhtiöihin, että täällä on vaihtunut johto, täällä niin kun haetaan se ydin, on tehty virheitä väärissä investoinnissa tai muussa, ja nyt ne putsataan pois, ja sieltä on tulossa niin kun se ydin esille, ja tämä voi olla itse asiassa ihan erinomainen. Ja tämä on mun mielestä se, mitä mä haen ainakin, että onko tässä ytimessä vielä tervettä, että tuo hinta on niin kuin, musta ihan liian alhainen, tai sitten toistapäin, että se on itse asiassa ihan oikein. Se on aina aika ballsy statementti, että miksi markkina on väärässä. Kuitenkin niin kuin, on markkina niin kuin täysin tehokas tai ei, no, voidaan mennä siihen myöhemmin, mutta on se kuitenkin niin kuin suhteellisen tehokas varmaan hyvin usein, niin se vaatii aina vähän silleen kahounis, että sä toteat, että joo, että markkina, kaikki nämä niin kuin tuhannet tai kymmenet tuhannet, sadat tuhannet ihmiset on väärässä ja minä olen oikeassa, niin se on aina tervettä vähän niin kuin haastaa myös omaa ajatusta siinä analyysin aikana. Ehdottomasti. Ja tämä on mennyt 20 vuoden aikana paljon eteenpäin, markkina on tehostunut. Mä en lähtisi arvosijoittajaksi koskaan Yhdysvaltain markkinoille. Siis tämä perustaa arvorahasto, en ikinä. Musta se on tehokkaan markkina ja mä en keksi oikein mitä kilpailuetua, mutta mä voin hyvin ja omistankin tässä omassa eläkesäästö SP500-indeksiä, mutta se on ihan hyvä. Mä voisin ostaa yksittäisiä yhtiöitä ja vaan sillä pohjalla, että musta joku yhtiö on niin kuin ok tai se on tyyli Microsoftia tarvii jokainen ja se ei voi niin kuin hävitä. Se on vähän sama kuin SP500-indeksiä. Mutta kun me tullaan tänne Siperian laitamaille, niin nyt heitän esimerkkinä, tämä ei ole niin kuin missään mielessä niin kuin hyvä esimerkki, mutta kysymys, että onko HK-skaanin hinnoittelu yhtä tehokas kuin Microsoft, niin ei ole. On mun väite, sillä ei ole satoja tuhansia sijoittajia. Tai jos me mennään meidän First Note-listalle, niin siellä niin kuin on paljon reunamarkkinoilla löytyy enemmän tehottomia markkinoita, mutta sitten sieltä löytyy ennen kaikkea yksittäisiä osakkeita, jotka eivät ole koko ajan niin kuin tehokkaita. Tässä oli tilanne 2013, kun me perustettiin Taalerissa mikromarkkarahasto,
niin käytännössä niitä pieniä yhtiöitä ei katsonut kukaan. Siis Lontoa katsoi pelkästään 10 suurinta yhtiöä, ja se tehokas hinnan muodostus oli kaikkea muuta kuin tehokas. Mutta ja mä vaan tiedän sen, että se ei ollut, koska kun meni firmoihin, niin kysyttiin johdolta, että onko täällä käynyt ketään, sanoi, että ei 3 vuotta. Ja silloin mä tiesin, että ei tämä nyt ihan hirveän tehokas ole. Mm. Mut ei, jos joku sanoo, että olette väärässä, niin se oikeastaan mua hirveästi liikuta. Se on ihan sama sitten, mutta sen mä tiedän, että pienissä suomalaisyhtiöissä ja keskisuurissakin, niin ei se hinnanmuodotus aina ole ihan tehokas. Ja sitten meillä on tullut viime aikoina myöskin paljon uusia sijoittajia, jotka viime vuonna tuli, tai viimeisen 2-3 vuoden aikana tullut, ja nyt pelottaa ja lähtee pois. Niin se hinnanmuodostus ajoi sekä yli että ali, niin kuin ylös ja alaspäin, että musta se oli molempiin suuntiin. Täytyy miettiä, että se voi olla molempiin suuntiin se hintamuodostus vähän väärin. Kyllä. Korjataan vähän nyt. Musta tuntuu, että arvosijoittamiseen liittyy aika paljon harhakäsityksiä. Nyt ollaan vähän määritelty sitä tässä jakson niin kuin aikana, mutta silti on sellaisia asioita, mitä ihmiset uskoo, että tämä on arvosijoittamista, vaikka sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Niin tämmöinen aika tyypillinen on, että arvosijoittaa sijoittaa osinkoyhtiöihin tai jotenkin niin kuin osinkosijoittamista, niin onko tämä sun mielestä niin kuin totta vai onko tämä harha käsitys? Sä vastaat tohon, niin mä sanon niin, että mä vihaan niin kuin ääripäitä. Ja mä oon kutsunut osinkosijoittamista vähän niin kuin saman perheen sisareksi arvosijoittajan kanssa. Siis arvosijoittaja lähtee ostamaan yhtiöitä, joilla ei ole tulevaisuuden, jonka tulevaisuutta on hinnoiteltu mahdollisimman vähän. Että sä saat mahdollisimman paljon sen tämänhetkisellä niin kuin eräällä tavalla, että sä ostat sitä turvamarginaalia mun näkökulmasta. Ja sitten sen todellinen arvo muodostuu siitä, että sillä itse asiassa tulevaisuudessa on isompi arvo, kun markkina on siitä hinnoitellut. Ja sen takia sun täytyy tehdä sitä laadullista analyysiä, että se yhtiön johto pystyy saamaan ne tulevat kassavirrat isommaksi kuin mitä markkina-arvioit ei nyt ollenkaan. Osinko on ollut semmoinen niin kuin ajatus, että kun se on iso tai maksetaan osinkoyhtiö, niin se on vakaa. Itse asiassa iso osinko kertoo aika usein siitä, että yhtiölle ei ole kasvunäkymä. Ja sitä kautta ne tulee tähän arvolaariin usein, että kun ei yhtiö ei ole kasvumahdollisuuksia omalla alalla, niin se palauttaa suuren osan siitä voitostaan omistajille, ja silloin sen kasvuodotukset ovat aika maltillisia. Eli se on vähän niin kuin se kuuluu, se on joo, kumpi on kumpi, muna vai kana, mutta se kuuluu mun mielestä samaan perheeseen. Siis se on sisarus, mutta se, että ajatellaan, että arvosijoittaja ostaa vain yhtiöitä, joilla on iso osinkotuotto, se ei pidä paikkansa siinä mielessä, koska se voi ostaa ihan yhtiöitä, joilla ei ole niin kuin, lähiaikoina mitään niin kuin osinkotuottoa tulossakaan, johtuen siitä, että se on vaikka niin kuin siinä käännevaiheessa, että sen kannattaa enemmän maksaa niitä velkoja pois, joita sillä on niin kuin paljon. Ja se tekee paljon parempaa marginaalia kuin siinä. Ja sitten toinen semmoinen harhakäsitys on ilman muuta se, että jos yhtiö maksaa kassastaan niin kuin enemmän kuin tekee tulostaan, niin sehän ei voi kovin kauaa sitä tehdä. Kyllä. Ja Suomessa ei ole muodikasta sanoa, että tämä omien osakkeiden osto. Mä haluaisin nähdä tämmöisen tilanteen. Mä oon muutamalle yhtiölle tänäkin syksynä kertonut, että mun mielestä oletteko te harkinnut omien osakkeiden ostoa, kun kurssi on tullut alas, vaikka yhtiöllä menee ihan hyvin, niin siellä tulee nämä likviditeetti ja meillä voi olla hankekantaa, mutta myöskin semmoinen suomalaiskansallinen ajatus, että ei kun, mitäs meidän sitten nämä osinkosijoittajat sanoo, jos me niin, ja kun Nokia niin, teki joskus sen virheen, musta niin, se on kauhean huono. Mä niin. Vähän keskeytän siitä, eikö suomalaista, niin kuin, mun mielestä yli puolet sijoittajista joidenkin kyselyiden mukaan on sanonut, että osinkotuottoprosentti on nimenomaan tärkein kriteeri. Ja sitten jos me mietitään ihan rahoitusteoriaa tai sitä, mistä sijoittajan tuotto muodostuu, niin jos sun yhtiö on niin hyvä, että se ylittää sijoittajan tuottovaatimuksen omalla pääomantuotollaan, niin sä et halua maksaa osinkoa, koska sä tuhoat omistaja-arvoa jokaisella osingonmaksulla, jos sun pääoman tuottovaatimus täyttyy, ja mun mielestä sen takia osinkotuotto on niin kuin tyhmin kriteeri ikinä sijoituspäätöksellä, mutta se on suomalaisten siis, lempari. Joo, siis se on helppo, ja miksi mä en
mä en halua siis silleen kritisoida yhtään, koska suurin ongelma on siinä, että suomalaisilla on edelleen 105 miljardia euroa nollakorkoisilla pankkitileillä. Että kaikki yhtään niin kuin järkevät kriteerit, jolla saadaan sijoittajia osakemarkkinoiden pariin, on parempia kuin se, että pelotellaan, että kohta kaikki romahtaa. Mutta pelkästään sen osinko tuottoprosentin varaan sijoittaminen ei ole oikein. Mun mielestä katsoa, mulla on itselläni hyviä osingonmaksajia. Mä oon tainnut vaikka esimerkiksi Nordean ollut. Ja se jakaa koko voittonsa, tai itse se ei jaa koko voittonsa, mutta se voisi jakaa mun puolesta, koska mun mielestä niiden kasvunäkymät on suhteen maltilliset, mutta käänteinen P-luku on sitten 9. Ja mä nautin suunnattomasti tässä tilanteessa, että pankki on niin kuin tosi hyvässä asemassa, luottotappiot on tosi pieni, ne on kääntänyt sen bisneksen ihan hyvin. Ja ainoa mikä riski on se, että pohjoismaiset taloudet menee niin kuin pahaan taantumaan, jos alkaa tulla luottotappioita. Niin mä omistan sitä ihan mielelläni P-9. Ja sitten se palauttaa mulle sitä vuodessa tekemään voittoa, eikä lähde tekemään sitä mitään yritysostoja. Enkä mä oikeastaan haluakaan, että ne lähtisi tekemään niin kuin hirveästi. Mutta sä oot ihan oikeassa. Ja se parhaiten käytetty esimerkki on tietysti Warren Buffettin Berkshire Hathaway, joka on kerran maksanut osinkoa. Ja se on käyttänyt aina ne pääomat. Eli osoittaa, että tässä ei ole olemassa sellaista, niin kuin, että ehdoton ei tai ehdoton kyllä. Että sun pitää katsoa taas se yhtiökohtaisesti. Mutta usein ne isommat arvoyhtiöt kasvavat hitaasti. Sen takia niille ei anneta hirveätä korkeita kertoimia. Ne ovat siis halpoja ja ne maksavat sen tai voittonsa. Niin kuin osinkoina omistajille, jolloin niiden osinkotuottoprosentti on aika korkea, jolloin arvosijoittajan salkkuun tulee usein osinkopapereita. Mutta se ei ole sen takia, että me ostetaan niitä osinkopapereita, vaan se ostetaan sen takia, että me ei makseta niistä kasvuodotuksista. Hienointahan on sitten se, että jos tämä yhtiö pystyy löytämään jonkun sellaisen uuden, ajatelkaa vaikka UPM-10, joka on niin kuin löytänyt nämä biohankkeet, joita se nyt tekee, jos Lappeenrannassa on ensimmäinen ja Saksaan tehdään toinen, ja se pystyy löytämään uuden toimialan tai aikoinaan neste niin kuin uusiutuvissa biopolttoaineissa, ja pystyy lähteä investoimaan siihen. Se on hinnoiteltu arvo-osakkeena, josta ei ole niin kuin mitään kasvuodotuksia, ja sitten se löytää sieltä omasta niin kuin tuotekehityksestään tämmöisen. Niin ne on niitä arvosijoittamien niin kuin unelmia, kyllä, mun mielestä. Kyllä. Joo, sitten vielä tämä toinen harhakäsitys, mikä me ollaan listattu tähän. Arvosijoittaja omistaa yhtiöitä pitkäjänteisesti, niin ootko meidän kanssa samaa mieltä vai lähdet sä eri raiteille? Et onko tämä nyt harhakäsitys? No, ja taas veton siihen, että ei ole olemassa niin kuin kategorisesti kyllä tai ei. Yhtiöitä, jotka ovat vahvoja markkina-asemalla, jota ei hinnoitella kovin korkeasti, ne saa alhaiset kertoimet, ne maksaa voittonsa sulle niin kuin takaisin se, mitä ne tekee vuodessa voittoa, niin ne maksaa sulle takaisin, sitä kautta tienaat hyvin, niin siitä sä voit omistaa vaikka kuinka, ja se kilpailuasetelma on tärkeää, että sinne ei tule niin kuin sellaisia, että se alkaa heitä. Mutta jos mä ajattelen syklisiä yhtiöitä, Outokumpua, SSAB:tä, niin Outokumpua esimerkiksi se on ihan puhtaasti trading-osake, siis arvosijoiden klassinen trading-osake, eli osta price to book 0.5 tai 0.3 ennen, nyt nykytasella en usko, että alle 0.5 pitäisi saada, ja sitten kun se menee jonkin verran yli ykkösen, niin, ja jos se on joskus kakkonen, myy ihmeessä pois, siis ihan niin kuin, mutta se trading ei ole siis päivä- eikä kuukausitrading, mutta se on niin vähän suhde syklitradingia, ja tässä mun mielestä tulee se ero, osassa yhtiössä se on pitkäaikainen sijoittaja, mutta osassa ei. Ja sitten onhan se siinä mielessä ainakin niissä rahastoissa, missä mä oon hoitanut, niin on ollut selkeä leikkuri, että kun alkaa tulla odotusarvoja ja se kertoimet nousee, että se löytää vaikka nyt neste, löysi sen uusiutuvat biopolttoaineet ja sinne tulee tulevaisuuden odotuksia, niin arvosijoittajan kuuluu myydä ne pois, koska siellä on niin kuin odotusarvoja tulevaisuudessa, se muuttuu kasvuyhtiöksi. Ja sen takia, että tämä ajatus, että yhtiö sanoo, että me ollaan sekä arvo- että kasvuyhtiö, niin se ei mulle päde, että sä oot jompikumpi ja oo ylpeästi sitä, mitä oot. Ja musta Suomessa on vähän niin kuin väheksytty sitä, että sanomalla, että me ollaan kasvuyhtiö. Siinä on semmoinen
huono puoli, että sit jos sä oot kasvuyhtiö, niin sun pitää myös muuten kasvaa. Et se, että mä oon 5% kasvulla oleva kasvuyhtiö, kun inflaatio on tätä, mitä on, niin se ei ole kasvuyhtiö. Sun pitää kasvaa selvästi yli inflaatio. Mutta kategorisesti se on pitkäjänteinen, niin ei. Kyllä se seuraa niitä arvostuksia. Toki mullekin on sanottu, että miksi sä oot myynyt Nestettä tai miksi sä oot myynyt Ameria pois. Niin mä oon aina yleensä vastannut sitten rahastonhoitajana, että yksi rahastolla on selkeä strategia, joka on asiakkaalle kerrottu, se on niin kuin pyhä. Ja toinen, että jos se yhtiö tuotti 100% ja meillä jäi toinen 100% saamatta, niin kyllä me sen kanssa pystytään elämään. Että se ei tuonut ihan maksimaalista tuotto, mutta me noudatettiin sitä periaatetta, että meillä ei ole korkean odotusarvon yhtiötä salkussa. Kyllä. Sä selkeästi niin kuin identifioit itsesi myös yksityissijoittajana tänne arvopuolelle, ja varmaan nyt niin kuin tärkeä tekijä on ollut siinä, että sun niin kuin salkunhoitajauralla niin kuin se painotus oli siellä arvosijoittamisen puolella. Onko se sun mielestä haitallista, että sä identifioidut arvosijoittajaksi? Rajoittaako se tavallaan niitä niin kuin mahdollisuuksia, että tässä olisi vaikka hyvä kasvukeissi, mutta olet arvosijoittaja? Vai onko se nimenomaan hyvä, koska tavallaan se rajaa sitä niin kuin valtavaa pelikenttää ja sä osaat niin kuin fokusoitua ja erikoistua? Että niin kuin, miten sä näet tämmöisen niin kuin oman sijoittaja-identiteetin rajaamisen? No siinä on ehkä semmoinen pieni väärinkäsitys. Siis kyllä mielellään profiloidun ja henkisesti olen arvosijoittaja. Kyllä. Vanha tankki täyteen sarjan suloviileen, että on kivempi ostaa halvalla. Ja aina kiinnostuu kuin halvalla. Mutta mun täytyy tunnustaa, että omassa salkussa, siis sen kohtaisessa salkussa, siis se ei ole, mun ei tarvitse myydä kellekään, että kertoa kellekään asiakkaille, että mä noudatan tästä strategiaa, niin mä voin ostaa ihan mitä tahansa. Ja mulla on selkeitä kasvuyhtiöitä, siis ihan puhtaita kasvuyhtiöitä. Ja kun me aikaisemmin puhuttiin, itse asiassa nyt päästään siihen toiseen asiaan, että niissä kasvuyhtiöhaussa on vaan se ongelma, että kun sä arvioit seuraavan 10 tai 20, päähän, varsinkin pienemmissä, jossa on huikeat kasvot. Se voi olla price to sales, voi olla 20 tai oli 30, nyt se on ehkä 5. Niin tulevaisuuden arviointi, kun kukaan ei tiedä, mitä ensi kvartaalissa tapahtuu koroille, niin saati sitten 10 vuoden päähän. Mutta, eli se on paljon vaikeampaa kuin se, että sä toteat, että sä ostat nyt tämän rahakasan ja juttelet johdon kanssa ja seuraat, että käyttääkö se sitä niin kuin järkevästi, niin kuin se on sanonut. Se selkänoja tulee tämmöisistä tylsistä arvoyhtiöistä, mutta kyllä mulla on salkussa ja mä koko ajan haen sellaisia mielenkiintoisia kasvuyhtiöitä. Nyt itse asiassa tänä syksynä paljon isommalla mielenkiinnolla kuin vuosi sitten. Silloin mä kyllä myin niitä omasta salkusta, niitä pieniä, koska musta ne meni vaan niin kovilla kertoimilla, että mä en tiennyt, että voiko se, en myynyt kaikkia, mutta nythän on se mahdollisuus, niin kuin sä sanoit, että jos korot tulee alas, niin sitten nousee kaikki kasvuyhtiöt. Niin kävisi, mutta mä en usko siihen. Mä uskon, että nyt pitäisi löytää niitä kasvuyhtiöitä, jotka oikeasti ratkaisee oikeasti ongelmia. Kun kaikki on myyty alas, niin sieltä voi löytyä todella helmiä. Mutta tämä vaatii sitten niin kuin kovaa jalkatyötä ja paljon pohdistusta. Mä mielellään profiloidun hakeen niin kuin halvalla, mielellään niin kuin hyviä kasvukeissejä, enkä niin kuin ylen katso niitä, mutta tiedostaen sen, että ostamalla jokaista kasvuyhtiötä, missä luvataan niin kuin ummet ja lammet, niin se ei tule tapahtumaan. Sellaista yritysjohtajaa muuten ette tapaa, joka sanoisi, että tämä meidän kasvuyhtiö ja kasvuskenaario ei toteudu, koska se lähtee niin kuin niiden, se on itsestään selvää, että sanoo, että joo, me tullaan voittamaan tämä markkina. Ja sitten sä katsot sitä historiaa ja totuutta silmiin, että onko tämä. Sen takia, ja kun mä omaa salkkua katson, niin mulla on vaan turva. Mä nukun yöni paremmin, kun mun ei tarvitse jännittää sitä, että muuttuuko maailma siinä niin kuin dramaattisesti. Vaan mä tiedän, että jos salkun P on 10, niin mä tiedän, että ei tämä nyt korkealla tipu, vaikka tulisi pieni tulosvaroitus. Kyllä. Me väännettiin Vesa Puttosen kanssa aikoinaan siitä, että onko markkinat tehokkaat vai ei. Ja Vesa oli itse asiassa hyvin vahvasti sitä mieltä, että ne on hyvinkin tehokkaat. Ja jopa mentiin siihen keskusteluun, että onko joku Buffettin tuotot, niin kuin, missä määrin ne on tuuria ja sattumaa ja missä määrin ei. Mutta kun sä oot arvosijoittaja, niin eikö arvosijoittajana vähän niin kuin pakko uskoa, että markkinat ei ole kovin tehokkaat? Jos joku on hinnoiteltu tosi halvaksi, niin
tavallaan jos markkinat on tehokkaat, niin silloinhan se on hinnoiteltu halvaksi just siitä oikeasta syystä, eikä että se on alihintainen. Et sun pitää löytää niin kun arvokeissejä, eli että yhtiö on halpa suhteessa sen oikeaan arvoon, niin sä et vähän niin kuin saa uskoa markkinan tehokkuuteen hirveästi. Joo, siis lähtökohtaisin noin. Mutta taas tuun siihen, että Yhdysvalloissa niin en mä lähde tappelemaan sitä vastaan. Mä uskon, että siellä on tosi osaavia markkinatoimijoita, siellä on indeksiä, niin ne tietää niin kuin paremmin. Paljon niin, eli se minä. Ei ole homogeeninen kokonaisuus tavallaan, ei, osakemarkkinat ei. Juuri näin, taas tämä ei ole niin kuin joko tai, vaan tämä on niin kuin, itse asiassa vähän sama kuin sanotaan, että pelkkää indeksisijoittamista tai pelkkää aktiivisia, ei, se on sekä että. Mulla on eläkesalkussa indeksirahastoja, SP500 eurostoksia, mutta jos mä niin kuin Suomen markkinoilta, niin mä uskon, että mulla on jotain lisää, ei ole mitään muuta. Niin mä ainakin tiedän niitä johtajia, ketä siellä on taustalla ja mitä ne tekee. Mulla on, saattaa olla ihmisiä töissä siellä, jolloin mä voin soittaa, että miten teillä menee näin poispäin. Ei ne nyt kerro, miten teillä menee, mutta sen yleisen fiiliksen kuulee. Ja mä luulen, että et, joo, Vesa ammattinsa puolesta, ja kyllä isot markkinat on tehokkaat. Buffett niillä summilla, mitä hän joutuu operoimaan, niin hän joutuu olemaan tosi tarkkana, koska kun sijoitat niin kuin satoja miljoonia tai miljardia, niin se on eri asia kuin sijoittaa pienempiä summia. Mutta kun me tullaan reunamarkkinoille, kun me tullaan pienempiin yhtiöihin, niin kyllä tämä mun mielestä löytyy selkeitä epätehokkuuksia. Se vaatii vaan niin kuin, tietyissä asioissa, niin kuin, sitten se vaatii pitkäjänteistä, sun pitää välillä olla niin kuin, pistää silmät kiinni ja olla vatsaavot, eikä ne kaikki sijoittajat ehdi millään perehtyyn tänne niin kuin rajamaille jotain pikkuyhtiöä, eikä niitä kiinnosta, eikä muita, niin mä oon edelleen... Saulihan puhuu tästä, Vileen, että olympiakilpailut vs. joku paikalliset piirimestaruudet niin kuin tyyppinen metafora, että se on kyllä ihan niin kuin toimiva metafora. Se on hyvä metafora, jos ajattelet sitä, että mullekin on joskus ehdotettu, että voisit ottaa pohjoismaisia, voisit ottaa eurooppalaisia. Ja mä oon todennut, että suutari pysyköön lestissä, että jos sä oot jossain, kuvittelet osaavasi jonkun kategorian, niin keskity siihen. Älä yritä niin kuin laajentaa sitä, että sä osaat kaikki maailman yhtiöt. Mä en ainakaan sitä pystyisi tekemään. Ja kyllä mulla on etua siitä, että mä tiedän niin kuin Suomessa. Täällä kulttuurissa on aika hyvä toimia. Meidän johdot on aika rehellisiä ja meidän yksi semmoinen asia esimerkiksi, mikä on tullut viime vuosina, tai vaikka nyt ihan niin kuin viimeisen kahden vuoden aikana niin kirjanpitokäytännöt. Kyllä meillä on Saksasta paljastu tämä Wirecard-huijaus, ei meillä Suomessa nyt ihan hirveästi sellaisia, tai Amerikasta aikoinaan Enronit, tai nyt tämä, joka sai tuomionkin näistä veritestifirmoista, nyt mä en muista nimeä, mutta anyway, niin meidän kuitenkin firmoissa niin se niin kuin kirjanpito, corporate governance on mun mielestä korkealla tasolla. Ja silloin se on iso ero listattuihin ja listaamattomiin sijoittajana, joka aina välillä muuten unohtuu listattuihin sijoittajana, että siellä täytyy kertoa kuitenkin heti, jos tulosnäkymä muuttuu, jos johto vaihtuu. Mulla on joitakin listaamattomia sijoituksia, osa on mennyt hyvin, mutta on sellainenkin tapaus, että puolta vuotta myöhemmin mä kuulin, että johto oli lähtenyt. Ja se meni puoli vuotta. Mä en ollut iso omistaja, mutta kuitenkin. Ja silloin mä totesin, että ei ole mun markkina. Mieluummin mä oon sitten listatuissa, vaikka niitä arvostus voi olla pikkusen korkeampi, mutta sä ainakin tiedät, mitä on. Mä palaan siihen, että sijoittajan tärkein kuitenkin on se, että sillä on yöunet. Tallella. Jos rupeaa miettimään öisin näitä, niin sitten ei tule muuten yhtään mitään. Sitten ei jaksa päivällä analysoida yhtään mitään. Sä mainitsit, että arvo-osakkeet on ne matalan PB:n, tai matalimman PB:n kymmenys on tuottanut parhaiten tutkimusten mukaan. Ja näin mä oon itsekin lukenut itse asiassa useampaa tutkimusta, muistelisin näin. Mutta sitten jos me mietitään tuota rahoitusteoriaa, että riski ja tuotto kulkee käsi kädessä, niin onko arvo-osakkeet se riskisin omaisuusluokka sitten osakkeiden joukossa? Se on hyvä kysymys. Siitäkin on tutkimuksia, että riski selittää sen ylituoton. Ja sitten on toisaalta taas, että jos sä ostat jonkun niin kuin,
tasevaraus on 0,2, niin onko sulla sitten hirveä riski? Turvamarginaali Benjamin Grahamin mukaan tässä ei pitäisi olla suurinta riskiä, vaan nimenomaan matalin riski, mutta rahoitusteoria on eri mieltä. Joo, ja tämä on vaikea. Jos siinä Vesa-jakso juttelitte volatiliteetin mittarista, ja se on ihan hyvä kysymys, että et volatiliteetti on myös mahdollisuus. Eli kun tiedät, että osakkeet voimakkaasti heiluu, niin mä näen sen niin kuin mahdollisuuden. Että musta se ei ole pelkästään siis en lähde nyt väittämään niitä tutkimuksia vastaan, jossa sanoo, että se on niin kuin korvaus siitä niin kuin suuremmasta riskinotosta. Siellä on huonompia firmoja, mutta kun sä ostat halvemmalla, niin musta se antaa kuitenkin niin kuin suojaa. Mä ajattelen sen niin. Ja mä en lähde taistelemaan niitä tutkimuksia vastaan. Mä luulen, että molemmat on vähän niin kuin tässäkin tapauksessa oikeassa, että sä saat suuremman tuoton, kun sä otat niin kuin ehkä heikompi laatuisia firmoja, jotka on hinnoiteltu halvemmalle. Ja joo, niissä on suurempi riski, mutta silloin sillä valinnalla on merkitystä, että yritän löytää sieltä ne, jotka ei yhdys kaikki. Näissä tutkimuksissa tehdään aina kategorisesti niin, että otetaan vain luvultaan ne halvin kymmenys. Siellä ei tehdä mitään muuta valikoimaa, jos ei lisätä jotain tunnuslukua tai näin. Eli siis kukaan ei tee mitään laadullista analyysiä. Ja mä taas tekisin aina jonkinmoisen niin kuin laadullisen analyysin siitä, että miksi se firma on halpa. En ostaisi 0,01 price to bookilla, niin mä en ostaisi sellaisia yhtiöitä. Se on jo konkkakypsä firma ja musta saa sitten mennä nurin. Niin se on varmaan, että miten sä mittaat sen riskin, että jos sä oot kasvusijoittaja. Se on hauska, se on vähän silleen ehkä vinksellaan, niin kuin toi Teemun kysymys antoi ymmärtää, että kasvusijoittamista pidetään tämmöisenä boom to boom, korkea riski, korkea tuotto, ja arvosijoittamista pidetään tylsän tappavana, mutta vähän riskisenä, mutta eihän se tälleen mene, että arvosijoittajahan voi ottaa ihan todella kovaa niin kuin liiketoimintaan liittyvää yhtiökohtaista riskiä, ja kasvusijoittaja taas voi ottaa ihan poskettoman kovaa tavallaan siihen niin kuin markkinaan ja sitten niin kuin esimerkiksi arvostuskertoimien sulamiseen liittyvää riskiä, ja tavallaan, että jos omistat jotain isoa kasvuyhtiötä, niin jos Nasdaq tippuu 30%, niin voi laittaa rahani pantiksi siitä, että se yksittäinen yhtiö tippuu myös, ja sitä kautta sä otat niin kuin ihan sikana riskiä, mutta se on vaan tosi erilaista riskiä, mitä sä otat. Se on näin, ja sitä on niin kuin hirveän vaikea yksiselitteisesti sanoa. Se, mitä mä aina rahastoissa ajattelin, niin mulla oli se koko salkun painotettu tunnuslukutaulukko. Ja jos markkinan P oli vaikka silloin 15 ja meidän koko salkun P oli 13, price to book oli 2 ja meillä oli 1,5, price to cash flow oli joku, mitähän mä sanoisin, 8, niin mä olin tosi happy sen salkun kanssa. Me oltiin siis selvästi alempana, 20-30% alempana kuin markkina keskimäärin. Ja sitten se koostui niinku yksittäisistä yhtiöistä. Mä lähdin aina sillä, että mä annoin sen koko salkun. Sanoin, että jos tämmöinen yhtiö listautuu, olisi sitten kiinnostunut. Ja sitten se koostuu vaan niistä komponenteista siellä alla, josta me voidaan sitten jutella, että onko toi yhtiö hyvä vai tämä on. Mä ehkä enemmän katsoisin sitten sitä taas kokonaisuutta. Monelle sijoittajalle mä muistuttaisin aina välillä, että kun sen on havainnut, että ne tulee kysyä yksittäisten yhtiöiden, että mitä mieltä sä oot siitä, mitä mieltä tästä, niin muistuttaisin, että jokaisen kannattaa katsoa myös sitä koko salkun tasolla sitä riskiä, ettei se ole vääristynyt tai että se ei ole niin kuin jotenkin vinoutunut johonkin yhtiöön tai jonkun tyyppiseen. Se tärkeintähän on itse asiassa, että se kuvaa sua sijoittajana. Ja mulle mitään vastaa, ei tarvitse olla, jos maailmassa kaikki muut ryhtyy kasvuyhtiöksi, hienoa, mä tiedän, että minä ja Puttonen pyöritään siellä arvopuolella sitä kaksi ja varmaan Buffettkin. Taas jos mennään niin kuin sillä tavalla, että jokaisen pitäisi löytää se oma tyyli, mikä sopii siihen omaan niin kuin horisonttiin ja millä niin kuin saa yöunet rauhassa. Se on musta se kaikkein tärkeä. Ja mulle ainakin niin kuin arvotyyli sopii aivan loistavasti. Jos mä löydän niin kuin halvalla,
Kerron yhden esimerkin menneeltä, mikä teki musta lopulta arvosijoittamisen. Se itse asiassa kiteyttää aika monta asiaa, niin osinko se muuta. Aikoinaan 2000-luvun alussa niin oli semmoinen kuin Polar Kiinteistöt Oy, joka oli siis kiinteistösijoitusyhtiö, joka oli edellytetty Polarin, taisi mennä konkurssiin olevasta rakennusyhtiöstä. Ja sen hinta per tasearvo oli silloin 0,3, kun me ruvettiin ostaa. Ja sen suurimmat omistukset oli Tampereen Koskikeskus, Jumbon tyhjä tontti ja Turun Kivikukkaron kauppakeskus sillä. Sillä oli omavaraisuus 40, ne oli pääomistajat sen. Ja kun mä kävin kysymässä silloiselta toimerilta, että mikä tässä on niin kuin vikana, että miksi tämä myydään näin halvalla, niin hän sanoi, että älä häneltä kysy. Ja hän on toimistossa, että kysy myyjiltä, että miksi myyjät haluaa myydä tähän hintaan. Ja muista, markkinoilla on aina niin kuin sellainen tilanne, että siellä on kaksi osapuolta, ostajat ja myyjät. Ne ehkä sijoitti teknoosakkeista ja muihin. Silloin kun me ostettiin, niin mä olin pomminvarma, että tämä on hyvä sijoitus. Mä en vaan tiennyt, millä aikajänteellä, kuinka paljon meillä pitää odottaa. Sillä oli niin paljon vahvistettuja tappioita, että se ei voinut osinkoa jakaa. Eli se ei ollut osinkoyhtiö. Meni 3 vuotta ja saksalainen IVG osti sen, kun me maksettiin kai 20-25 senttiä, niin se osti sen 75 sentillä pois. Ja maksoi sitten loppujen lopuksi välimiesoikeudessa 1,05 tai jotain sinne päin, 1,10. Okay. Me saatiin joku 90 senttiä. Siis kiinteistöjä omistamalla niin kuin nelinkertaistettiin, tai 3,5-kertaistettiin tulos. Ja mä en ollut pätkän huolestunut tämän sijoituksen niin kuin osalta. Ja silloin musta tuli, että tämä on mun tyyli, osta yksinkertainen, ymmärrettävä liiketoimi, buffet. Mene läpi, että se ei ole liian velkainen. Osta sitä vaan ja omista, ja sä et tiedä, millä aikavälillä sä voitat sen, ja se teki musta, niin kuin, ja sä tiedät, että jossain vaiheessa se vastuut palkitaan, mutta sä et tiedä sitten, ja se osinkohan sitten ei niin kuin tullut, mutta arvonnousu tuli varsin hyvänä. Silloin musta kuulosti tuli hyvin, hyvin epäsymmetriseltä riskiltä, että niin kuin sanoit, että sua ei huolestuttanut pätkääkään, niin harvoin saa 3-4 backereitä ilman, että sua huolestuttaa tavallaan, että nyt vaikutti, että se riski ja tuotto ei ollut niin kuin silleen linjassa esimerkiksi niin kuin rahoitusteorian kanssa. Ei, ja vielä lisätään siihen, että kun se oli sentti osake, niin se volahan oli niin kuin iso. Se heilui niin kuin viikkotasolla tai päivätasollakin aika paljon. Varmaan niin, että silloin kun se nousi johonkin 70 senttiin, mutta silloin oli jo itse asiassa ostettiin pääomistajilta pois, me vaan haluttiin niistä vahvistetusta tappioista vielä. Itse asiassa paradoksaalista, että sen firman arvossa 20 senttiä oli vahvistettuja tappioita. Että sä voit myös niillä niin kuin tiedät, aina pitää katsoa, mistä siellä firman arvo muodostuu. Se voi muodostua ihan niin kuin kummallista asioista. Mutta näin, ja jos sä mietit tätä riskiä, niin mikä riski siinä oli? Mun mielestä siinä ei ollut. Siis se, että Turun maapohja sortuu ja se kivikukkaro menee maahan. Mä en pitänyt sitä riskiä kovin todennäköisenä. Miten sitten tällainen, kun jos miettii jotain Stockmannia nyt vaikka, joka kanssa omistaa kiinteistöjä ja niillä on sitten on jotain arvoa tai ei ole arvoa, mutta esimerkiksi se ei ole ollut kovin niin kuin helppoa rahaa ainakaan tuollaisen niin kuin kiinteistöomistuksen kautta. Ei. Stockmannista voin kertoa niin kuin negatiivisen esimerkin, miten epäonnistuu. Sen oli parhaimmillaan siis joku 25-28 euroa, ja substanssiarvo oli jossain 11, niin silloin mä ensimmäisen kerran ostin sitä, ja mä ostin sitä sen kiinteistön arvon takia, koska musta se on Suomen paras kiinteistö, sama paras paikka. Tänä päivänä mä en tiedä, on se edelleenkin, mun mielestä se on niin kuin Suomen paras. Ongelma tietysti se, että siellä on museovirasto, ei anna sitä muuttaa ehkä sellaiseen muotoon, kun ehkä se olisi optimaalinen. Se ei välttämättä kauppa. Voisi olla vaikka hotelli tai joku. Sitten sillä oli indeksi. Se olisi aika makea paikka. Joo, ja sen ei tarvitse olla mikään ihan tavallinen. Se voisi olla semmoinen ketju, mitä Suomessa ei esimerkiksi ole, joka on luksus ja isot punaiset matot siihen keskelle. Näin, että sä saisit siitä oikeasti vaikka luksus. Se oli mun ajatus, että se kiinteistö on yksi niin kuin arvokkaampi kuin kaikki ne muut. Ja mä olisin, ei multa bisneksestä kysy, mutta mä olisin voinut sen tavaratalon liiketoiminnan lahjoittaa jollekin muulle, koska se oli koko ajan negatiivinen siinä. Se virhe oli se, että luotit tähän, että siis hallitus ja pääomistajat tekee saman johtopäätöksen, vaan ne on halunnut pitää sitä tavaratalon liiketoiminnan kiinni.
Ja nyt kiinteistökin on sitten myyty ulkopuolelle ja jaettu vuokralaiseksi siihen. Eli hallituksella ja pääomistajalla on ollut ihan eri näkemys. Jos multa olisi kysytty, niin mä olisin pilkkonut sen yhtiön vaan kylmästi. Myynyt Lindexin pois ja myynyt sen kiinteistön aikoinaan eniten tarjoavalle ja lopettanut nämä. Niin silloin siitä olisi saatu, itse asiassa tälläkin hinnalla, niin sitten olisi saanut, en tiedä. Sitten kun sä ajaudut siihen velkakierteeseen ja velkasaneeraukseen, se on esimerkki siitä, että liika velka ei anna sulle enää itse päätäntävaltaa. Se on yksi semmoinen oppi, mitä mä oon noudattanut. Älä koskaan päästä velkojia määrään sun salkusta. Ja arvoyhtiöissä niin monta kertaa se arvo sulla on myös sitä kautta, että jos siellä on liikaa velkaa, niin pankkiirit eivät ole parhaita liiketoiminnan pyörittäjiä. Ne yrittää ottaa omansa ja suojella omia. Ja silloin ei esimerkiksi investoida pakollisiin asioihin mitenkään. Stockman caseissa oppina pitää katsoa se velkatilanne ja pitää katsoa, että jos ei ne pääomistajat, jos ne vaan haluaa uskoa eri asioihin kuin sinä, niin mun olisi pitänyt ilman muuta myydä se paljon aikaisemmin. Mm. Se oli selkeä virhe, vaikka mä olen edelleen sitä mieltä, että se on Suomen arvokkain kiinteistö niin kuin paikalla ja se, miten sitä voisi jalostaa, niin se oli mun ehkä vähän huonosti tehty analyysi siinä mielessä, että sitä ei olisi ollut ihan niin helppo muuttaa ehkä hotelli, mutta edelleen mun mielestä siitä saisi aivan loistava hotelli ja huipputoimistoja keskustella. No, onko sulla nyt siis, niin kuin, oot sä härkänä nyt Stockmannin osakkeelle tällä hetkellä? Mulla oli niiden hybridilainaa ja mulle annettiin osakkeita, jotka meni ihan hyvin. Mä kevensin sitä jonkin verran pois. Mulla on vielä Stockmannia, en mä tällä hinnalla halua myydä, koska musta Lindex menee ihan hyvin. Mm. Stockmannin tavarataloillahan ei ihan hirveästi arvoa siinä yhtälössä, että se on puhtaasti Lindex. Ja nyt kun se on saanut kuitenkin velat kuriin, niin musta siinä ei ole sellaista hätää enää tehdä niin väkisin mitään. Okay. Härkä on vähän ehkä liian voimakas sana sen suhteen, mutta en myöskään niin, että en ole myynyt tällä hinnalla. Okay. Meidän todella mielenkiintoinen jakso on nyt lähestynyt loppua. Meillä on jäljellä yksi jakson aiheeseen täysin epärelevantti, mutta kuitenkin klassikoksi muodostunut kysymys. Eli mikä on tällaisena eläköityneenä boomer-sijoittajana nyt sun mielipide kryptoista? Korjataan yksi ensin. Mä en ole ihan eläkkeellä vielä, mutta riippumaton salkunhoitajana. Joo, riippumatossa nautiskeleva salkunhoitaja. Ensimmäinen asiallisen vastauksen ja sitten vähän kevyemmän vastauksen. Ensimmäinen asia on se, että mä oon oppinut, että älä koskaan ylen katso mitä asiaa. Jos sä ylen katsot, niin se lyö sulle hetken päästä niin kuin korville. Tästä on aikaa useampi vuosia, kun nuorempi poikani kertoi, että hän oli ostanut rautatieaseman automaattista bitcoinia ja aika ikävinkin sanakääntein hänelle sit sanoin, että louhitaanko lisää ja mistä niitä tulee. Ja hän muistutti siinä vaiheessa, kun se ylitti 10 tonnin, että se hinta oli 400, millä hän niitä oli ostanut, että olisi kannattanut Fajankin kuunnella. Ja me ollaan tästä puhuttu senkin jälkeen. Eli sinänsä joo, kannattaa niin kuin seurata ja mä uskon, että siellä teknologiassa varmaan tulee paljon hyödyllisiä. Mutta se, että se on niin kuin uusi valuutta, joka perustuu siis siihen, että joku toinen ostaa sulta korkeampaa hintaan. Siellä on, mä tiedän ennen kuin kaikki kryptokriitikot sanoivat, että etkö tiedä, että niitä ei voi rajattomasti, määrät on rajoitettu, että se ei ole niin kuin keskuspankkitoimintaa, mutta niin kauan kun sä et voi maksaa sille, niin kauan kun sä et voi käyttää sitä arvona, vaan se perustuu enemmän siihen, että joku toinen tulee ostamaan. Tietyissä maissa sillä voi olla käyttöä, mutta kyllähän nämä viimeaikaiset ongelmat on osoittautunut, että luottamus koko rahan ja valuutan ykkösasia on luottamus. No itse asiassa varainhoitobisneksen koko ydinasia, että sulla on luottamus tai ei ole. Ja kyllähän taas viime aikoina se luottamus on rapissut oikein urakalla. Et en ole itse sijoittanut, sijoitanko joskus, en tiedä. Mutta sinänsä niin kaikki uudet teknologiset innovaatiot on varteenotettavia. Ja sieltä varmasti tulee niin kuin sitä teknologiaa eri niin kuin hyötykäyttöön. Mä oon ehkä enemmän niistä hyödyistä sitten
jotka hyödyntää niitä, niin kiinnostunut. Mutta sen oppi kaikissa näissä menee se S-käyrä, että alkuvaiheessa ollaan kauhean innostuneita, mutta se kestää pitempään, ja sitten kun se lähtee, niin sit se voi olla niinku tosi iso. Ei se ole tullut vielä asuntokauppaan, ne pankit käyttää lohkoketjuteknologiaa jossain määrin, mutta niinku isosti niin ei vielä. Mitään vinkkejä siihen, että ostanko myydä, niin en anna, koska en meistä kukaan tiedä. Ne, jotka on sillä markkinoilla, jotka elää sitten, niin puhuu, että nyt pitää ostaa. Mutta kyllä mä kehotan aina varovaisuuteen siitä, koska se perustuu kuitenkin edelleen siihen, että jonkun toisen pitää ostaa sulta kalliimmalta. Se ei ole sama kuin osakemarkkina, koska osakessa sä omistat sitä yritystä, ja se yritys tekee tuotteita ja palveluita, jotka tärkeintä on, että ne kelpaa asiakkaille, ja sä vaurastut sitä kautta. Sillä, miten ostaako joku sen osakkeen sulta pois, niin ei ole väliä loppupeleissä. Tärkeintä on, että se yritys menestyy. Okay. Ja se, kun lupasin sen kevennyksen, niin se kryptojen tulevaisuus on ihan yhtä vahvaa kuin Ilveksen ensi kauden mestaruus, tai tämän tulevan kauden mestaruus, että olkoon se samassa. Ne, jotka uskoo Ilveksen mestaruuksen, uskoo kryptoihin. Niillä on niin kuin positiivinen korrelaatio. Joo, tai oman seuransa, mikä se ikinä sitten onkaan. Niin jos vertaat millään tavalla Ilvestä Montreal Canadiensiin, ei kyllä hyvä tule, ei kryptoissa eikä Ilveksessä. toi oli Bostonin miehen sanotaan, mutta mulla ei nyt tässä ole sitä Montreal Canadiensia. Niin sä tiedät, kuka johtaa sarjataulukkoa edelleen NHL:ssä, niin. No, itse asiassa mä en seuraa niin tarkkaan NHL, mutta tiedän ihan tarkkaan, koska tänään haastattelua tehdessä niin taitaa olla tarkoitus on mennä Nokia-areenalle kattoon, kun lahtelaiset saa poistua tappion niskassaan tänä iltana. Joo, no niin. Minkälainen aitio tai kausikortti sulla on? Ei mulla, ei ole kumpaakaan. Meen aina ostan lipuja, tuen Ilvestä silloin, kun Tampereelle pääsen. Mulla on muita asioita Tampereelle. Niin se on hienoa. Mainiota. Mika, kiitos tosi paljon vierailusta. Tämä oli huikea ilo Teemulle ja mulle ja ihan varmasti myös meidän vieraille, että päästiin nyt vielä niin kuin poikkeuksellisen syvälle arvosijoittamisen ihmeelliseen kuuntelijoille, maailmaan. Meidän kuuntelijoille kaikille. Kyllä. Sanoit vieraille äsken. Meidän kuuntelijoille. Kyllä. Hei, kiitos Mika ihan älyttömästi munkin puolesta. Hei, kiitos teille hyvistä kysymyksistä. Oli kiva taas pohtia näitä syntyjä syviä. Sori, aika meni taas vähän yli, niin kuin mä varoittelinkin, mutta sitä vähän innostui. Tämä sijoittaminen, arvosijoittaminen on äärimmäisen mielenkiintoista. Tästä puhuisi vaikka monta iltaa peräkkäin. Mutta pidättynä tässä, että kuulijatkin saa tehdä jotain muutakin, kun pääsee vaikka osakeostoksille sitten. Ehdottomasti. Katsotaan ja sitten toiseen jaksoon, jos jää hirveästi vielä puitavaa. Niin kyllä. Kyllä. Ja jos kuuntelijat, katsojat, nautitte ja jaksoitte katsoa tänne asti, niin muistakaa antaa meille Spotifyssa tai missä ottakaa niitä tähtiä, koska ne auttaa meitä. Ja YouTuben puolella niin tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa, koska se auttaa meitä tavoittamaan lisää ihmisiä tällä sijoittamisen ilosanomalla ja saamaan lisää makeita vieraita, niin kuin vaikka Mika tänään. Mutta kiitos paljon kaikille ja me nähdään ja kuullaan ensi kerralla. Se on moro. Kiitos, moro.